ollaan nyt menossa Tampereelle ja meillä on edessä tämmönen kiva, onkohan se kuin 10 tunnin junamatka. Et me ollaan Tampereella suunnilleen 4 aamulla. Että tarkoituksena on sitten kuvata koko viikonloppu Dragonista eri videopätkiä, missä tulee vähän eri kuvakulmaa koneista ja näin. Että palataan. Nyt me ollaan just tulossa Tampereelle. Kello on noin 4 aamulla, kohta puoliin. Nukuttu on silleen, että korkeintaan 3 tuntia on tullut yhteensä nukuttua yön aikana. Ihan kivan virkeä olo on ja tästä sitten majoitukseen kamppeiden jatko sinne ja sen jälkeen sitten jällekin päinvastaisesti jo Tampere-talolle. Moi! Nyt me ollaan menossa Tampere-talolle. Kello on jotakin kohta 10 ja tuli nukuttua tossa muutama tunti ja sitten nyt on saanut itsensä konepetimiin ja nyt sitten pitäisi mennä paikan päälle. Ja tuolla sitten Emilia. Ajattelin, että vien tässä tämmöisen pienen kyselypätkän, että vähän sen miten fiiliksiä ja mitä muuta tässä nyt on tullut tehtyä. Okei, eli millainen olo on nyt konin jälkeen? Ihan hyvä, vähän se väsyttää, mutta eipä se mitään haittaa, että tässä vielä muutama tunti pyöritään, niin fiilikset pysyy korkealla ja positiivisella meiningillä mennään, että kuvittelin, että olisi voinut olla vähän enemmän huono olo ja niin fyysisesti kuin henkisestikin, kun on tullut nukuttua niin vähän ja en nyt ole mitenkään kovin terveellisestikään kerennyt syömään, kun lähin ruokapiste, mikä tässä on, on Hese ja Subi. Ja sitten niin kuin mitä täältäkin on paikan päältä saanut, niin se ei ole mitään muuta alkaa epäterveellistä. Niin vähän sen puoleen huono olo ja sitten se voi vähän nukuttaa. Niin kylläpä se tästä vielä huonommaksi menee, jos on mennäkseen. Okei. Oliko sun mielestä konissa hienoja kosseja?
Joo, tosi paljon. Että mä löysin tosi paljon tosi kivan näköisiä kosseja, mitkä oli tosi hyvin tehty. Ja se niinku aika oli niinku, tai se niihin käytetty aika huomasi niinku heti laadusta, että ne niinku näkyy jo kaukaa, että ne oli tosi laadukkaita ja hyvin tehtyjä töitä, ei kosseja. Mutta sitten oli niinku, suurin osa oli kuului muihin fandomeihin, että niinku omiin fandomeihin, mihin minä itse kuulun, niin niihin mä en niin paljon löytänyt hyvälaatuisia kosseja, mutta kuitenkin löytyi jotakin kosseja. Ja ilman, että ei tee kosseja kehittyä. En tiedä. Okei. Mitäs mieltä olit Konista? Oli ihan kiva. Oli kiva päästä pitkästä aikaa isoon koniin, että viime kerran kun mä olin isossa konissa, jos oli vuosi sitten Desukonissa, että oli kiva päästä nyt isompiin piireihin, että kun oli paljon enemmän kaikkea kiinnostavaa musiikkia. Ei kun kaikkea kiinnostavaa ohjelmaa, paljon tosi paljon mielenkiintoisia ihmisiä. Tunnelma oli ihan huippua. Kaikki oli just mahtavaa. Hyvät fiilikset siis jäi. Okei. Vielä näin lopuksi, jäikö sulla jotakin Konista mieleen? No, kaikki ne fiilikset ja ystävät, kehen siellä tuli tutustuttua ja ruokaseurat on kivoja ja kaikki paneelit ja kiitän kaikkia paneelin pitäjiä ja ohjelman pitäjiä siitä, että on jaksanut järjestää niinkin isopäiselle konikansalle kuin Dragonin kävijöille niin paljon mielenkiintoista ohjelmaa laidasta laitaan.